Vähän tuli kostea olo, mutta... Oli siinä aika saatana syvä kohta tuossa yhdessä kohtaa. Oli pakko laittaa molemmat jalat. Tämä on tää vitun urja, vaan mikä sinä lähti vetämään niinku. Joo, mutta vetin johonkin saaseen, se vähän syvempää. Mitä käymään, niin tulee pakoputkista pihalle. Kato, kun se mennäs kaatuu, niin tota, piti lykätä vapaalle. Tää selleenkin vähän syvällä kävi, kun sä lähdit sen oikealle. No niin. Joo.